Niin, Matti. Mä aina käytän nimeä Matti Ensio siinä väliin. Huomenta, tervetuloa. Hauska nähdä. Kiitoksia. Mitä sä? Ei. No. Mistä se johtuu, Matti, että sä oot jatkuvasti nykänen? No se, näin ja niin. On muutkin, että se asia on. Mutta mä teen itse asioita, oli sitten Mitä? negatiivista ja muuta, niin se tekee siitä sen. Tänne niinku vertauskuolisesti. Että Vittu, Matti. Siis ihan oikeesti, poika. Se semmonen kysymys, mitä mä sen luon, niin siis tiedät, että sulla on alkoholiongelma. Aivan varmasti, että... en.